Eli LP Kangasala Vovo Rovaniemi, peli loppuu äsken 3-0 Kangasala voittoon ja otetaan nyt ensimmäiset kommentit pelaajilta. Nelli Rantanen Vovosta. No, aika tyhjä fiilis, että 3-0 turpaa. Se oli, sä kuitenkin itse pelasit hyvän pelin, mitä tota kentällä oli. Niin. No, mutta se ei auttanut mun joukkuetta voittaa, niin mä oon vähän pettynyt siihen. Then we'll switch to Xenia. First game in Kangasala, in LP Kangasala, 3-0 win. How was it play? Play it was good. I really was excited to come in Finland, and I think today our team was in focus from the beginning, and that was why result is like that. Thank you. Yeah, hi. How do you feel like to play here in Kangasala? How is the crowd and everything? Everything is perfect. I like the girls, I like the staff, the organization, everything is like really good. Sitten Teemu Mäkikyrä. 3-0 tuli turpiin. No joo, eipä siihen oikeastaan paljon muuta ole sanottavaa, että tänään ei ollut mitään saumaa, että eka erä aloitettiin hyvin, syötettiin rohkeasti ja torjuntapuolustus toimi ihan hyvin siihen alkuun, mutta sitten vastaanotto lähti pikkuhiljaa mureneen siinä eka erään lopussa ja sitten se oikeastaan meni siihen se peli, että 14 suoraa vastaanottovirhettä, niin niillä eilen topalopeliä pystyi kyllä voittaa, että semmoinen päivä oli tänään, ei oikeastaan muuta. Then Miri, your feelings. You have new player in the team and 3-0 win. Yeah, I'm really happy. We have this week we had time to train with Xenia and to see also the different tactics, to talk with the team. We had to try and we need to try still many things, but of course we have so many games, so it's a focus towards now Germany that we have on Tuesday, and Finnish Cup that Saturday against Topiko. So today was a good game that Xenia could be in the field and then try get the feeling, get get the real game, the gameplay like this, you know, not just the training. And I'm very, very proud of the girls and the team, really, each one of them, because everybody is ready. I need everybody in the team, and we will have a busy schedule coming up, so they are doing a really good job and good team spirit, and I think you can see it on the field. So it was a good play. Kysymys? Oili. No niin, kysy. No niin. Mitä? Sano. Saa. Onko kiva palautetta tänään? Mä en kysymy. Joo? Onko kiva peli? Joo. No niin, opeta paljon.